Mä tein nyt maisteluvideon. Mä siis ostin tämmösen. Tätä mä en ikinä maistanut. Ja tällaisen. Tämäkään mä en ikinä maistanut. No maistan vaikka eka tätä. Tää on niinku Jim, jonkun Fatserin niinku Jim-karkki. Tai suklaa. Tämmönen patukka. Ja niin maistaan. Niin, se on niinku tän näköinen. Tuossa on vähän marmelaadisuklaa. Mä en näke väliä semmoista, mutta maistaan. Ei. Mitä? Tää on aika hassu. Se on suklaata jo. Mä tiedän mikä toi maku on. Vähän hassu. Okei. Ei, nyt tuli vähän makua. Se on vähän banaanimakuinen kyllä. Mut joo, tää ei kyllä jatkaa. Joo. Ei. Tää on varmaan 2/5. Tää oli ihan vähän hyvän makuinen, mutta ei sillä kuitenkaan. No sitten tulee Dagapo. Tääkin on siis Fatserin. Ui. Tää ei näytä ihan kovin hyvälle, mutta maistaan. Tää on myös tämmönen. Haju ei oo kyllä sama. Tämmönen hassu haju, mutta maistaan. Kyllä varmaan mitä suklaata. Mä en nyt varmaan mitä tää on. Tää on semmoista suklaa. Nyt tuo, mutta no on silleen vähän hyvä ja vähän ei tänne. No mä en tiedä. No kyllä tulee jatkoon. Tää on ehkä 3,5/5. Joten tällaista tällä kertaa. Ja laittakaa sit kommentteihin, että jos te tykkäätte näistä tai mikä teidän arvosana tai niin. Ja et tykkäättekö te ees näistä. Et joo, tämän tällä kertaa. Moikka!